Tässä näin näimme Jusun hienon auton. Ja mistä se avata? Todella. Huomenta päivää, mä asun täällä nykyään. Tänään me grillataan. Meillä on giflareita, sit täällä on folioa, meillä on sipsejä ja meillä on makkaraa. Ja perkulliset setit on. Mä syön ne silti. Tosiaan meillä ei oo grilliä, joten me isketään tänne ne makkarat. Tulee ihan hyvää. Eli varmaan tää helvetti ja siihen alla. En mä oikein muuta keksi. Tohon tai tohon. Ootteko ikinä ennen nähnyt näin iso moottoria? No tää on kyllä kansi on ehkä lämpöisen. Pano vittu, mä mahu tekeen täällä mitään. Eikö kyllä tää on vittu lämpö. Mennään. Ei toi kansi ole kovin lämpö. Noniin, eli sillä välin kun meidän autoinsinöörit kelaa, että mihin kohtaa me pistetään noin. Niin me... Tää on kyllä vähän likainen, mutta ehkä se meitä ei kiinnosta pitkään. Näin. Mites me tehdään tää? Sillain vaan. Vai toistepäin, niin sit... Siis tällain vaan kaikki. Heitetään... Vittu saa jotain homeisia. Haista. Ihan hyvä tää tuoksahtaa. Kyllä se ihan persereihin. Joo vaan se. Joo ei. Haisee kyllä oikeesti. Haiseeks noin normaalisti tolta? Mun mielestä joo. Yllättävän hyvältä. Muistakaa lapset, että ei roskata eikä kokoonnuta. Eikä mennä julkisille ilmoille. Korona-aikaan. Eikä juoda kaljaa. Eikä juoda kaljaa. Tohon noin kun sen saa, niin kyllä varmana grillaantuu. Jep, luulis kans, mutta... Mutta millä me saadaan se kiinni? Tuli jotenkin pistää tosta vaan tökkää, katon makkaran lävitte. Ja sitten solmii tohon. Se saattaa jonkin verran kans heilua ajossa. Jep. Sitä makkara varmaan räjähtää. Mun mielestä oli ihan hyvä diili, että mä maksan näille makkarassa. Sitten mä saan videosta AdSenset ja nää tekee kaikki työt. Jep. HE-tek. Apustettua makkara. Jep. Nää on mun apustajat. Tän ei varmaan kuuluis olla näin. No? Ei mut hei, kato, kyllähän se tuossa painaa tota vähän. Lyöppä konepelti kiinni. No. Nyt saattaa mennä jotain rikki, ootte valmiin. Makkarat ehkä hajoaa. Tää pullo melkein hajoaa. Lähetään grillaan. Ihan. Yes. Nyt grillataan. Nyt mennään täällä mahdollisimman hitaasti. Jos sä ajat kovaa. Me vedetään 20. Niin, se on ihan... Tää on vähän p***n kovaa töyssyy. No on oikeesti. Ajakapa jollain jonipämärillä töyssyy jotain 10, niin tuntuu saatana. Ajat on mummon, niin se vettä periaas oikein. Varmaan se. No puhalla nyt v***tu. Se ei oikein näköjään halua mennä täysin. Sitä piti pitää pohjassa. Mitä veikkaat, pysyykö makkara? Pysyy. Mitä veikkaa? No meidän asentamme, niin totta kai ne pysyy. Siellä me oltiin. Keulikaa, keulikaa! Vittu se keuli! Tää oli TSKM-jät. TSKM-liiderit meni siinä. En oo enää tervetullut TSKM-ään tän videon jälkeen. Me vasemmalle ja oikealle, mä voin neuvoa. Joo, tultiin tänne tähän tehtaalle grillaamaan tähän eteen. Hajottaa yleistä äiriä. Ei vaan me ajetaan hiekkatiellä, että ne makkarat tippuis ja hajottais mun auto. Kontenttia videolle. Mä pieraan. Siis ihan varmasti kun me avataan... Se on jo tippunut. Niin se on jo tippunut, mutta se on tuolla moottorin sisällä silleen. Jusun pakitus. Testi. Osaako Jusu pakittaa pientä hiekkatietä? Vastaus. Ei. Meneekö oikeesti hyvin? Menee nyt vaan mahtuvaa. Ei mennä ehkä hakapirtille mennä. No niin ja sinne pitu tippu. Käydäänkö nopeasti kattoon, että ne on siellä kiinni? On ne vielä kiinni. Siellä kyllä on. Siellä porisee. Siinä on kaveri Mondio. Yes. Mä vilkutan sillä. Sillä on kyllä siistimät vanteet. Mut rumempi väri. Työt on kyllä vakioita. Jep. Ei. Voit sä veikä kuvailla sitä hajua, mitä ne loput piivit sieltä takakontista tuottaa? Siis tää on ihan niinku joku olis, siis joku olis piarassu, niinku heittänyt leijan siis. Piarassu tai tullut semmonen löysä niinku piaru. Piaru, leija, piaru, siis tulee perseestä. Saattaa olla kananmunaa, vähän kananmunan tyylinen on kans. Pakokaasu. Tää on kyllä lämmennyt ihan hyvin. Kyllä haisee ja maksuu. Mua pihdissä. Periaatteessa säästää luontoa, jos olisi ajanut muutenkin. Jep. Saa evästä. Laittaa makkarat tuleen, kun lähtee ajaa Alisalle. Ja sit mitäköhän siellä on 2 tuntia myöhemmin. On se lämmennyt ollut. Oho! Oho. Hyvin toi pihvi on ihan raaka. Se on ihan raaka. Tää on aika lämmin. Tiedätkö sitä, mitä mä teen nyt? Arsi, kuvaa, kun mä oksennan. Älä vittu raakaa vittu pihvi.
siiviä vittu. Kyllä raakaa lihaa voi syödä. Joo, mutta toi on vielä vanhentunut. Ei tää kyllä raakaa taida olla. No on lämmintä. Okei, on. On se raakaa. Keskeltä palannut. Mä otan tän, missä on tää vittu. Tää on jopa lämmin. Voitaisko me sanoa, että testi on onnistunut? Joo. Mun kuumaa. Itelläkin sillä ihan. Jos ei tukkaa Saarisen liekkimakkarassa, niin kyllä tää menee. Sitten kaikki voi mennä. Mä en tiedä toimista. Ättää. Mä en kyllä laittaa. Yes. Tänään poltetaan käpylehmä. Mä... Ai, mä ees mennyt nuotio. No, kyllä se siellä palat. Missä se on? Tuolta. Sitä lähti jo parta ja käsi irti. Et sä sitä näe. Mutta tossa on sen frendi, tossa on sen faija. Arsi kokkaa. Tästä lähtee Jesse Pynnäsellä haastetta. Arsi yrittää syödä yhden virkkahampurilaisen. 20 minuuttia. 20 minuuttia. Mitä veikkaat, tuleeko onnistuu? Onhan tässä siis kaloreita aika paljon, että mä söin näitä jo jonkun 9, että niitä et voinut kupata sitten. Mä oon ihan täynnä jo.